kauppa mitään. Tämä on se tie tuota niin, mistä myös ajettu sieltä Sonkajärven niin kautta. Elikkä tämä on se Kauppilanmäen tie. Niin kyllä tämä on se. Niinhän me olis piästynä sitten tuota... No voi ei. Voi ei, me olis päästy katsoa tätäkin pitää. Olen kyllä. No, en muuten olisi päässyt. Ehkä tuo on se. Niin, on täällä on niin, lehmätila. Niin, kyllä. Välis tästä vielä oli sitten matkaa. Näyttääkö se navi? Välis tästä oli vielä matkaa? Hetkinen. Koska me nyt mennään pois. No, pois. Niin, niin kyllä. Me mennään nyt pois vieremmältä. Niin. Eli viremmältä. Ei vaan viremmältä vai pois. Niin, niin. Kyllä mä mentävä tuntuu. Ei tässä ole varmaa. Otetaan tuo. Sieltä en tiedä, onko sinne tämä lähtiötä. Mä oon leikattu.
Olisiko se kenties tuo vai tämä? Vai tuonne menne? No, mennään sinnekin. Mutta tuota... Mutta ensin katsotaan täältä. Niin. Nää on täällä lukaisemaan. Oli tuolla ihana hommat. En. No mennään sinnekin. Missä oli ne eläimet? Täällä. Mitä? Ja pahvila oli missä? Näytän. Missä täällä oli? Täällä. Missä? Juuri täällä. Juuri tässä, niin kuin ulkokahvila. Niin. Ei, vaan... On viety pois. Eläintarha. On viety pois. Niin. Täällä oli, jossa kuljetaan. Täällä oli se eläintarha. Niin täällä oli, täällä. Täällä alueella. Niin, on viety pois. Kiinni. Tässä olisi ollut kahvio tässä rakennuksessa. Tämä on auki. Eli vessan pääsee. Saa. Onpa hyvä, että tähän päästiin ainakin. Sitten, jos nekin valokuvien tekstit saa täältä seinältä. Ne. Se on vähän sama kuin siinä kirjassa. Se on täällä kirjassa. Ne. Tuossa kannattaa pistää
En täällä käynyt vielä täällä sisällä. Oliko silloin koristeja täällä ehkä yötä? Ehkä. Joo, kyllä. Ehkä nyt. Onpa hyvä, että päästin tänne sisään. Kauppis Heikin. Joo, Kauppis Heikin on myös kirjailija. Käyn ylhäällä. Tuutko ylös? Hyvä, tulen, tulen, mennään. Tulen, tulen.
Haluatko kertoa tästä paikasta? Ei kerro vaan itse. Että Virvellä, Kyroniemen pappila, siellä on kappelissa vanha navetta. Ja jos kirkossa ei ole ohjelmaa, niin silloin saattaa olla täällä. Mutta aika harvoin, mitä on seurannut seurakunnan uutisia kirkossa ilmoituksia. On erittäin hieno paikka ja viileä paikka olla Helteellä. Ja on pitkä ajan toive, että pääsin tänne Kyrönniemeen. Ja olen valokuvia nähnyt täällä että internetissä. Ja nyt saa itse olla täällä. Että kaikki toiveet on nyt toteutunut.
Joo. Se on ruuhen. Niin, ruuhen. Mm. Pukkuruuhen, niin kuin sitä pitää sanoa. Anteeksi, mitä minä sitä sanoa? Niin, niin tuota, sitten tuolla tämän Lahden toisella puolella tuossa isossa talossa palveli Anni Piipanen, niin Anni. Ja tuota, Juhani rakastui ja se on hänen ensirakkautensa on. Hän tuota, ootti aina, että milloin se Anni tulee pyykkiä huuhtelemaan tuonne vastarannalle ja sitten se viimein tuli ja Jussi oli ongella tuossa. Juhani halusi niin, niin. Ja Jussi meni tuota, hänen puheelleen sitten. Ja tuota, Jussi itse kertoo siitä eräässä kirjassa, että hän oli hyvin rakastunut, mutta naimisiin meno ei tullut kuuloonkaan, koska oli se yhteiskuntaluokka oli niin paljon. Hänellä on niitä kiitoksia, että isä on apua.
se viimeisen kirkkoherran aikana, joka on 54. 54. Mm. Ai että. Mm. Ja sitten mä olin ihan oma onnensa nojassa pitkään. Että ihan nuoret viettivät tuolla Kuitovaan tuolla tiellä just missä on se pikkumökki. Kunnes se 80-luvulla tuo entisöitiin ja tuo keltainen pyrkeä. Se on pidetty väkeä. Silloin ei ole vielä ollenkaan tietoa siitä. Seuraava tuossa pihalla. Eli menet sisään täältä. Entä tuossa? Kyllä.
Tullaan tämmöisestä samasta ovesta ulos lopuksi tästä. Kun lähdetään ulos, niin tästä ovesta, kun me lähdetään sitten. Joo. Katsotaan kaikki ja tähän vieraskirjan nimi ja sitten ulkonakin rakennuksia. Eikä maksa. Kyllä. On ystäväisiä. Savotta käympä juttu, että tuossa on ruokaa annettu ja kahvia läpi. On ihan heti. Joo. Tästäkö saa mennä tuonne päästä? Joo, saa käydä katsomassa. Ainoa, se on kyllä hyvä, niin se näkisi. On niin laittaa. Tässä on se. Ainoa, näkisi sen. Ei se edes kuulua. Ei yhtään siitä koirasta. Tämä on se näyttely. Tämä. Tämä on uusi. Sain kaiskin hyvästi siellä. Sain. Tässä on sitten bonussefirma. Niin. Sä oot käynyt tässä. Tässä talossa olet käynyt. Ei. Ei ollut tämä. Tässä et vielä ikinä. En. Et ikinä. Nyt ei. Järjestyy. Ihan varmasti. Tämä on täysin uusi. Joo. Kato, tämä on täysin uusi. Ja ootko tuon kuvan aikaisemmilla käynnillä tuon? Olen. Tuon, kunhan sellainen Ponssevilla. Ponsse, niin onkin täällä. Se meidän naapurikin. Se on käynyt pari lehmät pois ja tuli Ponsse. No, kerro siitä enemmän. Kävi 12 vuotta meidän kotikylästä tänne Virmaan Ponssella töissä. Nyt on jo eläkkeellä. Ja on kuullut, että Ponssi myös maastopaloihin tekee kalustoa. Thank you.
Kerro sitä minä, mitä siinä on. Käy nyt tuolla siinä mansikkaniemi. Voi vielä siitä. Jännä, että me menee nyt tämän viikon jälkeen kiinni. Niin, aina on mennyt. En vielä. Entä sä aikaisemmin pitäneksi? Kävin. Kaikissa? Niin. Oliko siellä paljon turisteja täällä, kun sä oot liikkunut täällä? Ei ollut. Ei liikaa? Ei. Mennään yhdessä niihin. Sopikaa. Mene yhdessä niihin rakennuksiin. Sano, kun haluat lähteä. Sano, kun haluat sitten mennä. Niin. Joo,
se on meillä. Kerrotko meistä? Kerro vaan. Tällainen puusalotta kämppä ja radio nähdään tuolla. Onko sinulle tuttu tuo merkki? Ota. Ojanko tuolla suurimmilla sitä? Jotain tuttua sitä minun lapsuuteen. En näe täältä. Kyllä. Kyllä. On hyvässä kunnossa kyllä täällä kaikki nähdä. Todella suuri ilo nähdä. Tunnetko tuon tuossa? Tuon työkalun. Sillä ehkä terotaan kirvestä. Muistan lapsuudessa meillä oli kanssa tällainen myllynkivi, sanotaan tuo. Tai jotain muutakin sillä tehdään, mutta ihan kuin kirveen terotus yksi. Sukset on siellä ja kirves vasemmalla ja oikealla sen aikainen saha. Ja seinät on todella tyylikkä. Pitää lukkia näitä tietoja, onko nämä alkuperäisiä tämmöisiä. Ja näin pitkiä villasukkia on käytetty siihen maalle. Nää otan yhden valomaan täältä ja sitten tulee sinne ulos. Okay.
Okei. Mä pääsin sinunkin nimeen vieraskin. Tää vaan. Onnepa. Mä en paikas tuohon tuohon. Okei. Okay. Tuli hyvä tuo rutakko, niin meillä on tuli joo. Asia. Joo. Tuota voisi ottaa nyt sen netin päälle. Ja onko sulla kerropas, mitä tässä on. Puusepän verstas. Kerro vaan mullekin, mitä siellä puuseppä. On. Hyvä. Minäpä olen tutuille, että vielä auki. Tänään ja huomenna ja ylihuomenna. Ja ilmanen. Ne. 10 aukeaa kello 13. Joo, puusepän verstassa. Yhteen asti auki. Tuu sisään jo, kerro. En oikein osaa, mutta katsotaan mielelläni. Ai että, puusepän verstas. Tää mennä nauhoille. Kyllä. Eli julkiseksi? Joo. Julkiseksi mennään. Koulussa oli noita veistotelineitä yleensä vesitulokassa. Täällä olisi joku tuttava paremmin osata kertoa, mutta jotain minä muistan lapsuudessa. Olen nähnyt Tuomosta ja Tuomosta höyliä on siinä. Ja hyvä. Kerta kaikkiaan. Ja tämä on matala kynnys. Niin. Tämä on jännä tämä ominaisuus tässä aitoissa, että hyvin matala. Puhu niin päin kuin mahdollista. Nämä isot lukot ja sepänä tekemät nämä. Mä olen yhteen asti, että me ei ole vähän kiirettänyt. Täälläkin on jotain, jotain, mutta... Mä annanko sinä? Sähän mennään, tulee. Niitä. No tulee. Siellä tunnetta auki. Tiedän. Hyvä. Suurempi distanssi. Savusauna. Kimmukki on täällä jossakin. Täällä on hautausmaa nyt löyty. Niin. Se on savusauna. Joo. Tää jälleen kerran. Sitten jatketaan saunan puolelle. Savusauna. Ai että. Täällä on näitä aloteita. Ja savusauna. Juosi. No kerro, kuinka käytettiin? Nyt en uskalla sanoa. Mutta mitä ero on savusaunalla? No, tuoksuu savu. Ja ehkä näkyy savu, kun sitä lämmitetään. Talokastille suoraan löylyhuoneeseen. Ja monikäyttö asema tyypillisesti. Että on myös muita askareita täällä. Järjestikö se nettiksi? Tuparakennus. Itä-suomalainen maalaistalo. Läti kuljettava eteinen. Hyvä. Tässä on läti kuljettava eteinen.
arvio, että tässä olisi ollut uuni. Tämä tulee olemaan uuni, jos tämä jossakin on tuolla nyt tänne viime aikoina tämä tupa, kiikkustuoli. Sohva. Vedettävää voi levittää tänne päin sitä. Tätä voi myös levittää tänne päin. Hyvä kai. Tässä on ehkä näitä kangaspuita. Tähän kuulotaan mattoja tai raamia tai kansallisfukuja jopa. Talviaikainen kelkka. Kelkkailu. Ja sillä ehkä pestään pyykki. Täällä on matot lattialla. Miten kaunista. Tässä toinen tuvan puoliseen myös kikkustuolit ja pidennettävä sänky. Ehkä siellä on olkia, olkipäät ja olkityyn kätkyt. Ja sitten postivaunussa, kun tuo olisi kulkenut. Mut seuraavasta en osaa mennä sanomaan. Ja näihin ei sano näihin esineisiin koskea. Joo. Mielenkiintoisia asioita. Hirsi on kirjoittu muistiinpanoja. Jälleen aika matala ja kynnys. Tämä satsaa ainakin alkuperäistä tämä hirren pinta. Virmän kirkon kylän näkyy. Voisi olla jollekin iäkkäälle paljon kerrottavaa. Niinkin iäkkäät sukulaiset voisi täältä kertoa paljon asioita, kun näkivät. Mutta harmi, kun nyt menee kiinni. Eli huomisen jälkeen kesäkausi ohi. Lampola, lampaitten koti. Lampaitten paikka. Hevosajo on nyt. On pantu tänne hevosajo. Kärrejä. Aika on. Tuonne asti saa mennä, mutta en näin näin tuonne. Monenlaisiin tilanteisiin kärrejä. Sillä on postiakin ehkä viety joillekin kärryillä. Kuriilipuljetuksia. Tuoksuu metsä. Menisimmekö tähän? Oho. Ikkunassa vähän kurkista sinne päin. Joo, tälle ei ole kerrottu. Taika. Kyllä on hyvin keskustaan vieremän tielle. Lato. Lato ja ovi aukko tuonne. Niin tuossa voi haluta, jos mä tiedän. Ja jälleen hevosankkureita, hevosajoneuvoja. Tämä on reki, talvella kuljettava reki. Minun lapsuudessa laitan vinnillä. Tuolla on toinen ja sitten näitä hevosten vetämiä. Karhi tuolla. Täytyy kivijalusta tuolla äskeiselle tavaransäilytyspaikalle. Että ilma kulkee. Tuossa nähdään hyvin, että se on ilma-alue. On tuossa kivijalka. Sitten. Jälleen tämmöinen matala ovi, mutta ei taida olla käytössä vielä, jos se on tulossa. Ja tässä nähdään tämä kivi ja alkaa ilmakulkeutua. Ja sitten tässä oikealla pääsi jälleen tämmöisiä, ehkä tähän nyt saa koskea,
reki, pari reki, itäinen reki, green red reki. Joo, eli erilaisia reki. Rahtia, joo. Hyvä. Talvella käytettävä jaaksilla varustettu ja vedettävä hevosajoneuvo. Reki. Hyvä. Täällä on niitä rekiä ja suksia. Semmoinen. Korvoja ehkä pyykinpesuun tai leivän tekemiseen. Tonkkia, maitotonkkia. Me ollaan alakerrassa pienemmälle porukalle reki jälleen siroa tuommoinen. Ja sitten tämmöistä, onko voihin riittyvää tämä edessä oleva. Hyvä. Ja sitten tuolla tehdään jäähänreikää sillä seuraavalla. Hyvä. Ja sitten yläkerrassa on myös rekiä. Aika monta, huomaa, että ollaan hevospitäjässä. Monet reit. Todella. Siinäkin on näitä hevosia. Sitten vetämiä työkaluja. Ja sitten kirkko tulee tuonne taakse. Ja haukopinojakin jotain nähdä. Voisin kuvitella, että koulutalo olisi tuo seuraava. Olisi tullut koulu, mutta niin se on. Kummukin jo. On se. Ja ulkorakennus. Puut, polttopuut. Käymälä. Hyvä. Ja huomaa jälleen, että ollaan hevospitäjässä, että hevosten vetämiä. Ellei jopa raktorin vetämiä sitten myös on vaiheessa. Ajattelin, että yksi. Ja sitten seuraava rakennus. Suoraan edessä olimme jo. Hyvä. Käydäänkö me tässä vasemmalla? Maassa on kissan kello, tämä sininen kukka, kissan kello ja kissan kello. Ja ollaan heinäkuun lopussa, unikeon päivä. Ollaan vieremällä. Sateen jälki on niin mukaan kuin aurinko paistaa. Maassa on käpyjä, täällä on oravia puissa. Ilmeisesti mesimarja mansikka, metsämansikka, kasvollista. Jopa lakalehtiä on tuolla, mutta itse lakkoja enää. Talashovin kämppä. Oletko tämä niinku työtupaa? Täällä tehdään töitä. Erilaisia askareita. Hyvä. Joo, ja tuossa on sitten voitu nukkua. Niinku pantu monta ihmistä nukkumaan. Niinku siskon Pepi. Päät ja jalat. Tää sopii paljon. Olisiko pehkupatjoja olleet alkuperäiset, ethän koske. Museoesineisiin pyydetään. Erässä sahaa koko ajan. Tämmönen voi olla myös tämmönen kämppä jossakin tuolla luontoreitillä, luontopolulla, kansallispuistossa. Että sinne saa mennä nukkumaan, joka sinne sopii. Mutta voi varata myös etukäteen. Täytyy myös. Ja sitten itse palveluna lämmitys. Ja pyydetty jälkeesi jättäisit yhteen, kun se oli sen saapuessa. Tai jos olet puita käyttänyt, järjestäisit uusia puita sinne, että seuraavalle tulijalle. Onpa mielenkiintoinen, että tämä voisi olla jopa uuni lämmitys tämä. Että pannaanko sieltä puut sitten sisään sieltä, ja se antaa lämpöä tänne. Tässä voi, no tuolta pannaan kyllä puita sisään tuolta. Joo, ja tuli on siellä. Mutta tulisiko se sitten lämpöä ulos tästä? On voitu keittää vaikka mitään herkkuja siellä. Savon biisikin on sen näköinen, että on aika. Hyvä. Voidaan kysyä jotain meitä viisaammalta, mitä siellä mahtaa olla sisällä. Sahoja.
muistan, että on tämmöisiä sahaeriä nähnyt ja niitä sitten pannaan tuonne ja tuolla jotenkin kiristetään sitä ja sitten kun se käyttää sen, mä rupean jotenkin löystymään. Sitten katsotaanko vielä tuolta. Siinä ulkopöytiä ja tommosia tiloja. Lämmintä noin 30 astetta. Vierenällä yläsmassa. Tunnetko miten lämmin aurinko? Kyllä. Jälleen kissan kello. Paholi hevosten pitoon. Sisältalli. Hyvä. Hevonen. Tallissa. Lippilippuussa. Kiinnitettynä. Joo, aikaisemmin on ollut maalattia, mutta myöhemmin rakennettu puulattia. Hyvä. Ja tämä on hevoselle yhtä tärkeää kuin ihmiselle pyytti. Joo, no siellä on ne oljet sitten. On siellä ollut tänne astuminen tänne näihin korkeuksiin. Niin hyvä. Ja siellä on yläkertakin parvi. Joo, alusten vajaan työkalujen säilymistä ja korjausta varten. Kyllä. Joo, tätä ei lämmitetty, se lämpöi niin hevosen lämmöstä. Siellä ylhäällä näkyy olevan. Kaikenlaisia. Hyvä. No, hevosta oli noin hevosten kenkiä oikealla. Hyvä. Hevosten kengintä on ollut jopa ammatti. Vasara, työkaluja, hevosen länkiä. Hevosten näillä edelleenkin, olisiko tämä juottokorva ja hevoselle näitä. Tarvittiin lapiota ja taikkoa totta kai, rukkaset, älä koske näitä, pyydetään. Ja öljylamppu, kynttiläinen on siellä lamppu. Ja jälleen hevosen länkiä. Ja tuonne hevoselle pantu tuonne eteen ruokaan. Sanotaan jossakin, kertoo sitä kauraa, tuota ylimääräistä kauraa, jos vähän päivä juotta sankku siinä. Kyllä. Hyvä jälleen varovasti. Aste. Ja rukko. Oinkaan. Näin sitä tekemään. Rehun varasta. Tää toksuu viia. Käsin tehtäviin. Pärekori on kyllä suuri. Tää on heiniä tällä hetkellä. Niin näin ei sanokaan koskaan. Anteeksi. Tuo on jo aika moderni näköinen. Orava. Hyvä.
nykyään vaan muovista on toki rauhantiosa. Tämä muistan myös lapsuudesta. Voi niin kuin puutarhaa sillä kääntää. Työnnetään niin se puutarhan pintaa. Kääntää ja ehkä taikkoa vasta sitten ennen. Seuraavasta en kyllä tiedä mikä se on. Tämä muistutus vähän kirnua. Tämä siitä ei sano koskea. Kyllä. Hyvässä kunnossa tai on. Aattelen. Ensinnä ihmiset on ehkä pieniä, kun on sopinut tästäkin menemään ketterästi portailla ylöspäin. Mitä siellä näkyy? Onko jännittävää? Tuoksu on niin kuin ennen vanhaa. Alkuperä. Iso taikko on tuolla kyllä ihan niin iso, niin iso, että en ole ikinä nähnyt. Tässä on hevosille liittyviä asioita. Mielestäni. Ehkä hevosten silmälappuja. Tässä, että hevonen ei pelästyisi jotain. Kyllä. Ehkä jauhoja tai viljoja ottamiseen sitten tälle. Jälleenkin on tänne joskus kirjoitettu vanhoja asioita tai muistinpanoja tänne seini. Nyt hyväkuntoiset hirret täällä on kyllä todella. Iivoja kertoo, olisiko sen kotiseton pitäessä. Urheilupitäjä, lehtopitäjä ja konefirma Ponsse on tässä Viermeellä. Viermeen historiassa luuttu. Ja kun näimme Ponssen historiaa oli tuolla. Päärakennuksessa, usein päärakennuksessa. Hyvä. Huomaa, että sade on hyvin tänne kuivunut tänne maastoon. Ei ole märkä enää eikä yöntä. No sitten, saanko ne käydä tuossa rakennuksessa tai missä muissa? Kuulossa hauska. Jossakin sahaa tai leikataroa. Ah, trimmeri. Täällä ottaa kuvia. Täällä ottaa kuvia.
tuosta tuon ikkunan ottaisin ikkunaluukut, että saadaan vielä hyvin nukuttua, että on pimeä, on Suomessa valoisat yöt kesällä. Suomen kesä on lyhyt ja halloweeni, niin tämä ikkuna on pyytäisin erikoista noin ikkunan. Oven yläpuolella näyttäisi olevan päreitä. Tulee mieleen joku ukrainalainenkin ehkä pärekatto tai päreseinä tai tuommoinen itäinen enempi. Mutta voisi olla muuallakin, mutta harvoin mä oon nähnyt Savossa ja Suomessa tämmöistä päreistä tehtyä seinää. Että muistan pärekatot lapsuudesta kyllä tällä tyylillä, jota muutettiin sitten modernimmaksi eri materiaaleihin sitten näiden päreiden kuluessa. Ja ne on hyviä syttyjä, ne on päreet sitten tuolla muuriletun paistossa, lettu muurilla. Hyvä. Ei, kyllä mä tiedän. No nyt. Hyvin lähellä tässä. Niin.
autoja tällä hetkellä. Tänään viikolla se veko. Ne. On toinenkin. Mä vaan tarmolla, että se ei tule sitä nähdä, jos ne haluaa, että retki päätettiin taas on, että nyt on vielä tämä viikolla. Onko se neljä vasta vielä? Mä kirjastan. Joo.
kerro ihmeessä tule. Olla vieremmällä kirjastossa ihan näitä töitä, maalauksia. Taiteilijan nimi näkyy siinä ja aiheet. Ja on todella kauniita. Kato, ja ole kaunis kirjasto. Kole on virta. Kyllä. Kato, tuttu paikka. Kyllä. Erittäin onnistuneita. Haukiniemi. Onko tuttu paikka? Poron vesi on minun mielestä tuo vesistö tuossa. Kato, Ronni. Iisalmi myös, kato. Lippuniemi. No mielestä tämä on uudelle kirkolle päin ja palotornille. Vanhalle palotornille päin ja siitä rantaan. Entäs tuo? Koljuvirta Iisalmi. Tuli sinne Koljuvirran sillat sinne päin. On kyllä kauniisti onnistunut. Katsotaanko läpi näitä kyllä. Mennään. Katsotaan, kuinka keskellä. Onko Piermällä Leema Ryynäsen taidetta täällä yllättäen? Ensin näihin mennään ekonäyttelyt ja sitten akroille. Ja nyt tuli Leema Ryynäsen veistäjä, taiteilija Leema Ryynänen yllättäen Vieremän kirkossa. Kirjastossa, kirkossa on jo vielä käyty. Mä voin kiertää ympäri. Arvona, mitä se tarkoittaa. Onko näin tästä näköjä? Joo, ymmärrän. Omenapuu, 1995, siirretty Sotkan helmestä. Mä kiertän ympäri. Eva Ryynänen. Ja lisää hänen töitä yllättäen täällä myöskin. Mennään tänne. Kyllä. Valtava suuri ja arvokas kirjasto. Täällä on kaksi muuta Eva Ryynäsen työtä. Matkalla Afrikan tähti. Onko tuttu? Matkalla Afrikan tähti, rakastettu. Perheen peli. Pakikos tuonne. Mutta ei ehkä taiteilija Eva Ryynäsen. Se on suomalaisessa kodissa, jokaisessa kodissa. Pakikos tuonne. Eva Ryynänen. Kukkopuu. Koulukeskuksen pihalla. Ja tämäkin voi kiertää ympäri, mutta täällä löytyy viipyä. Heima Ryynänen kukkopuu. Tuossa löytyy vuosiluvulta. Hyvä, ja sitten löytyy vielä kolmas Heima Ryynänen. Tässä. Vielä Heima Ryynänen. Kukko. Ja löytyy Aapes Kukko, Eva Ryynänen lahjoitus Vieremän kirjastolle 97. Itsenäispäivänä 97. Lahjoitus Vieremän. Se on valtava. Elämäni suurin kukko. Hyvä. Näyttäisi, että edestä puusta on muoltu, ellei tässä ole liikas. Ei varmaankaan yhdestä. Ei voi yhdestä. Niin, niinpä. Tässä voi olla liikas. Kyllä. Kyllä. Ei onnistunut vielä kukoistaa. Ei
Hevarynästä löytyy lisää tietokoneelta. Mitä vaan. Kato nyt nää maalaukset. Tuolla mennään yhdessä. Menen sinne Salora säkitse. Hyvä. Tässä näytyy vielä tämä kaunis virtaaminen. Sama. Isompana, suurennettuna. Mennään ylös. Se on toinen. Eri. Eri taiteilija. Ja vaan se on eri. Eri maalaus. Eri maalaus. Joo, mä sitten on miniatyyriä. Sitten suurennus. Hyvä. Ja sitten kaupasiin. Kerro hänestä. Oltiin matkalla Juhani Ahoa tapaamassa tuolla. Hänen historiaa tapaamassa tuossa matkan varrella Kyroniemessä. Ja kaupis Heikki löytyy myös firman kirjastosta. Tullut kirjastoon 2002. Ja lahjoituksena eri järjestöiltä. Ja tuota, Kaukkos Heikki hänkin on kirjoittanut kirjoja aikana. Siitä löysi myös lisää tietokoneita. Etsi Kaukkos Heikki. Ja varmaan tykkäisi nuo järjestöt, jos näkisi tuon lahjoituksen antajan nimen. Lahjoituksen. Kolme kappaletta tarkasti näkyy. Kato, tuossakin on maalauksia, piirustuksia tulee. Mitäs siinä on? Ollaan jälleen Virman kirjastossa ja aivan kuin hirvi. Siellä. Taiteilijan nimi löytyy tässä alhaalla vasemmalla, Juha Ryytti, 2006. Joku tuossa. Oikealle myös hirvi. Taiteilija. Olette sitten sama kuin äsken. Hirviä siellä. Edelleen ollaan Virmällä. Tällä kertaa kalat kirjastossa. Makuukeramiikkaa ja taiteilijan nimet. Kyllekki Pehkonen, mulloset, mutta Juhani Aho, lohilastuja ja kalakaskuja. Ensimmäiset mulloseni. Ja tästä voi aloittaa vielä tämä laatta tarkkaan. Juhani Ahon mulloset, 2011 Kyllekki Pehkonen, rakukeramiikka. Ja tuo kannattaa tuo lastu saada kuvalle tarkasti. Juhani Ahon käsillä kirjoittama lohilastuja ja kalakaskuja. Tämä nimi löytyy täällä tarkasti. Juha Ryytti. Hyvä. Virma kirjastolla. Juha Ryytti. Veistokokeilla lahja. Kuvaa puukoon puolestaan. Laita veistoksen. Näkö tuohon on mies. Kyllä. Siellä maalaisemia ja tarkat tiedot on siinä vasemmalla puolella. Maalauksen vasemmalla. Kukkalallana seuraavaan.
tarkka nimi. Avaksi vasemmalla. Sitten tuolla aika tarkka tieto vasemmalla. Jälleen maisema, tarkka tieto vasemmalla. Perikunta 2012. Syntynyt 1950 Vieremällä. Pois nukkunut Helsingissä 2011. Lattia, kääntäjä, toimittaja. Saanut kultalevyjä. Ja hyvin paljon tästä levystä Virran rannalla. Riil Taipaleen levystä. Paljon sanottua. Tuomas Nelimarkka, 67, erittäin kuuluisa taiteilija. Onko? Ja hyvin, hyvin hintavaa. Ennalta. On Vieremällä jälleen maalauksia. Lukeva poika. Elina Mehikoinen lahjoitus. Seuraava kauppis Heikki 19-vuotiaana ja taiteilija Esko Törmänen 2001. No, Vesimeri Kyrönniemeen päin Esko Törmänen 2000. Sama Esko Törmänen. Alemmassa kauppis Heikki opettaa Kehvon koululla. 1993 kuvassa myös Heikin tytär Elsa ja Kirsti. Kauppis Heikki opettaa pöydän päässä Kehvon koululla. Mitä siinä on? Mitä siinä on? Valokuvaa. Niin. Olisiko metsäkaurina siellä, mutta ilman tarkkuvaajan. Niin me ainakaan vielä. Leijona kelloa. Ja Vieremän päivänä. Niin, leijona, kato. Kyllä. Ja Vieremän vaakuna. Kotisettu Ruokolinna. Hyvä. Ja sitten vielä Karjalasta. Loistajan kultainen Karjala, laatakka. Ja Saimaa. Löytyykö Viipuri siitä? Näytä Viipuri. Lappeenranta. Kerro Lappeenrannasta rannasta. Rannasta. Paljon vettä. Suosittu kaupunki, mutta nyt hiljaisempi. Niin. Kyllä, olimme siellä kaksi päivää ennen pandemiaa ja todella hieno paikka käydä. Paljon näkemistä ja paljon vettä ja niemeä. Saaria. Savonlinna. Oopperajuhla. Ja Viipuri löytyy täältä. Ja Pietari, entinen Leningrad. Eli Kouvola. Viipuri, Leningrad. Junayhteys. Joka jatkuu edelleenkin Moskovan.
vielä löydetään Joensuu. Okei, siitä. Karjalan pääkaupungina. Ja heidän vesiin liittyy viime aikoina Joensuuhun, ei enää Kuopioon. Tällaisia muutoksia. Valtakunnan raja. Ja sitten jossakin täällä painaa Heinäveden ruolostarit. Rajan tälle puolelle jää ne alkuperäiset Heinäveden ruolostarit. Ja Palaamo ja Lintulan ruolostari sitten Suomen puolelle. Heinävesi paikoilla. Kato rautatie. Tuossa. Kyllä, Johan Jaho. Ja siitä tiedät. Matti ja Liisa matkustaa Kapilanta Iisalmeen päin. Ja Juhani Aho, kirjailija, jonka eläjillä on tänään kulettu. Ja tässä löytyy paljon Juhani Aholta näitä teoksia ja Kaupis Heikiltä. Mutta tuon listan voisi ottaa tuolta Kaupis Heikin teoksia. Hyvä. Ja sitten Kaupis Heikki jatkuu tässä olemassa vitriinissä. Uran aukaisia Kaupis Heikki. Ja vanha Valaamo, josta äsken puhuttiin, että jäävät Venäjän puolella. Josta on puolella mies- ja naisluostari. Juhani on katajat. Katajaiden kansani. Astoja. Rautatie eri painoksilla. Joo, Juhani Aho, kansalliskirjailija. Ollaan ilmeisesti tämä kirja selattu vihreänä. Tuolla takana näkyy se myöskin Juhani Aho hyvin takana tuolla vitriinissä. Iso se Juhani Aho päivillä. Ja Iivo Niskasesta niin. Kirjoituksia mestarin urasta. Kerro hänestä. Viermäläinen ja hänen siskonsa Kerttu Niskanen viermäläisiä. Niin ja kuulutuksia. Katsotko kun hän hiihtää, katsotko tykkäätkö? Kyllä. Menestyn turhaan. Niin ja hausatko tulla tänne juhliin kun hän voittaa? Kyllä kiinnostaisi mitalikahvin. Ja sitten Ponsse-firmasta. No kerro Ponssesta. Viermäläinen kuulisa firma Ponsse. Ja ilmeisesti Ponsse on ollut koiran nimi alun perin. Ja siitä tehty firmalle nimi sitten. Menestyneen firma. Onpa hauskaa. Kato tossakin on sama. Tai Eeva, tuon Eeva, eikä Esko. Siinä on myös Ponsse-firmasta kirja tuolla takana. Ponsse-firman perustaja Einari Wigren. Kertoo sitä firman historiasta ja tapahtumista. Kato kirjaakin. Siitelemiä. Kyllä. On yllättynyt, että täällä Virmalla on näin hieno uusi kirjasto, hänen laaja. Kannattaa käydä. Kirjastokoto.
Tästä. Niin. No katsotaan sekin. Tuot kuulos jo katsomaan. Tuot kuulos katsomaan. No tule. Tule nyt. Siinä on se lepo-näyttelijä, missä olin äsken. Niin. Niin. Ja tässä. Niin. Mitäs tykkäät näistä? Mitäs tykkäät näistä? Kaunina. Potkalla oli kauppa Iisalmessa. Nykyään. Oi, tule katsomaan se linja-auto.
sen kiertää tämä ympäri. Linja-auto, mahtava Oulu. En tiedä nykyään kulkeeko enää tai pysähtyykö tässä. Voi olla, että mä oon tuossa Isolantin pysäkillä jatkaa matkaa. Mutta sillä on tuttu mulle vieremään, että linja-auto on ikkunasta katsottuna. Missä on tässä asema? Siis, niin, se on toinen asema. Missä ollaan syöty? Niin. Liiteri. Tiedän, mutta no, tästäkin otan pari kuvaa tästä asemasta. Hyvä. Ja sitten tuli apteekkia ja pankkia tuonne oikealle. Henri on tuolla taustalla. Hyvä. H-rauta aika. Hyvä. Saat. Eikä tossa on se konsertti. Ei tuoko se on? Tää voisi olla Meijerimäen rakennus. Niin. Tää on tämä historiakenttä tässä tontas. No mennään katsomaan. Tule. Sitten tulee joku kylttikohta. Niin. Niin. Katsotaan missä tulee se tämä ääni. Eli missä? Oho, tossa, kato. Mä en näin. Tule. Ei tiedä, kato tossa. No tule ihmeessä. Tule. Ja tossakin, kato. Mikä tämä on oikein on? Voi olla myös se metsäserla tai metso tai tällainen, että jäljittelee vähän Sibeliuksen monumenttia Helsingissä. Eila Hiltusen työtä vähän nuo putket. Mutta tämä on myös metso, metsäfirma. Mutta Ponssilla on myös jossakin täällä heidän ensimmäinen työnsä. Entäs tuossa? Tuossakin on jotain.
Niin kyllä. Ja tuossa tie vie Hiekkarannalle, Uvaralle ja Ponsseklubiin. En ihmetellä sitä, että sieltä pääsis kirjoittamaan sitten. Ne. Mut sä oot valita. Oot. Mä voin jää kiertää. Tää on niinku sarvet täällä. Hyvän sarvet ja metsä. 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 Sillä on ollut tuon tyylistä. Mutta ei lähdetä sillä Helsingissä tämmösiä sipeiluksi. Mä voin mennä kyllä. Selvitetään asiaa. Hyvä. No niin. Kiitos. Mennään tuolle. Menitkö tätä täällä jo pyörällä jo? Aiksi? En täällä. Asfalttia meni. Ota. Oliko herkullista ruokaa? Eikö ole? On. Mikä, kuka tuo on? En osaa sanoa, mutta onpa kaunis. Se on yleensä kukkapenkin kukka. Mutta näyttää, että ihan... Kato! Niin, eikä muovia. Niin ne on muovia, kato. Se on muovia. Niin, se on muovia, kato. Ja siniset. Kaksi, kolme. Ei. Myös sä. Entäs nuo kukat? En osaa sanoa, mutta on kauniita. Ihan niitä osan verran. Olis siellä tuommoisia nähnyt? Siihen lähtöpaikkaan.
väliin jää se kantere. Niin. Täällä oli et uimaranta. Niin, tämä on uimaranta. No katsotaan sitä se. No tuo. Okei, mennään. Mennään. Otetaanko se sinua? En ymmärrä. Otetaanko sinua filmille? No katso sinne. Otetaanko sinua filmille? No kato, kato. Hyvä. On hymyillä. Hyvä, että se tarvitsi. Hyvä. No hei. Tule. Voit mennä entä, tulen perästä. No tule, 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 tule. Mennään. No, tule. Tule, rakas. Ok.
Mä tulen täältä.
korva. Espanjan kesäisessä koskikorva ja lypsäminen. Tämähän käy. Espanja, kesäesa, koskenkorva, lypsäminen. Montu Picnic, haluatteko te kuulla tämän biisin? Aha. Jos menee lypsänsä punaista maitoa, jos tekee se koskenkorva päissä, silloin se on aitoa. Joten silloin se on aitoa, jos et ole kossu pullo, niin se menee maitoon. No tästä mä tykkään. Näistä ollaan tiekarjalla tosi monta lehmää, jota ois voinut lypsää. Siinä sopis mun uraani, mutta unohdin putareet ja kumpparit. Tälle sanotaan faktaa, haluat lypsää? No vitsi, jatkoilla vasta. No niin, sitten jatkoilla vasta, mut sanotaan eka kumpi aika ne vihtaa vai vasta? Nyt mä kosken korvaa, mutta en tuntisi mitään, jos joisin kosken korvaa. Lähtisi tunto aisti sekä maku aisti. Jos jo kosken korvaa ja kosket korvaa, et tunne joutu kastamaan koskeen korvaa. No niin, joutuu koskeen korvaa, mut me ollaan joen suusta piti kosket korvaa. Tossa on pizza mira. Tänne sen kaki vaan, kun matkustetaan vieremältä Espanjaan. Pitää heittää levyjä sekaan. Kesäesä tuli tänne venyttää Esaa. No niin, tässä nyt vaan verrytellään. Ihan niinku ei olisi ennen tehty näin. Ja se lepää, kesäesä venytely Esa koko kesän. Noni, pakko sano heti huoli, missä on kesäesä kadonnut veli puoli. Mä oon Sanelia, vieremällä ei voi päästä lähelle Espanjaa, mut lähelle Amerikkaa. Se on aika hyvä, Amerikka on yks vieremäläinen kylä. Se on vieremä, kysytä missä päin on Espanja, tietenkin se on vierellä. Joten totta kai se vierellä, kesäesä vieressä, siinä mä oon mielellään. Kesäesä ottaa rennosti. Muuttuu ihan veltoksi, se tarvii ainoastaan riippumaton, ei se ajasta riipu kato. En ole mikään lapsi, joten koske korva, mä toi vitsi Joensuusta asti. Noni, ja siihen meikä liittyy, älkää hämätkö vaikka siinä lukee vissyy. Noni, tuu nyt siis, ei siinä mitään, kesäesän keski-ikä on 65, lempijuoma kossu, matsa ja sossu. Se on se kesäesa, noni, pakko sen kanssa vetää ja relaa. Kun pääsee kesäesan kanssa vetää ja relaa, niin kelaa meitä, kelaa venaa. Alkaa houkutella, kosken korva kuulostaa pesäpallojoukkueelta. Mut en tiedä vielä mikä vieremäläisen joukkueen nimi on, mut keksitään jo. Sitä meinaa, koko kesäesa on ollut tullut katto meikäläisen keikkaa. Ai mitä mä meinaan, mä veikkaan kosken korva ensi kaudella Iivon niskasta sponssaa. Vähän niinku Jallis Harkimo sitä sponssasi. Jotta se voi tosi paljon sitten hiihtää nopsasti. Mä sanon tosi nopeesti. Jos Iivo Niskasta sponssaa, niin se sponssesi. Suoraan ponssesi jotenkin tolleen mä laitoin sen kompleksiin. Kosken korvaa ja muurin pohja lehtujas. Aikamoisia temppuja, anna sinne sitä mansikkahilloa. Vartti ja kiitos. Meillä on niin hyvä live, et lopu ilosta tulevi lypsäminen. No niin, MC Pure, joka on se nilkki, voitte lypsää meiltä kaikki riimit irti. Niin vissi, mut kato, miehelläkin on tissit. Näin se menee. Voi hyvänä aika, nyt tulee rasvatonta maitoa, alastonta taitoa. Alastonta taitoa, rasvatonta mainoita, alastonta vaimoa. No niin, ja sehän kyllä datsaa, sen tekee kesäesä kanssaa. Kesäesä osaa lypsää. Nää joensuulaiset wannabe urbaanit tyypit ei yhtään. Mitä ne siellä nystää? Kesäesä, missä se on? Se sai meiltä just uuden Tinder-bion. MC Pure teki tolle sille oma vitsi CV. Loppukesä tulee kesäesä CD. Ei vois olla mitään parempaa olla kesäesänsä kanssa siemailmassa jun trinkkejä Marbellas tai Fuengirolassa lomalla. Ja sellaista faktaa ei Uno vaan kesäesä Espanjassa. Noni, joten setit on kovii, MTV3 kuvaa siitä vieremään editioniin. Onks meil mitään mahitsii, kuljettaa lentokoneessa kossuun ja mennä Madridiin? En oikeastaan tiedä, riittääkö vielä kummallakaan artistille. Sille Pure heittää setti, Espanjassa ei pelaa Ronaldo eikä Messi. Nykyään ei pelaa kumpikaan, Ronaldo ei Messi ja muita nimiä ei millään keksi. Ja sitten on myöskin Luis Figo, mutta se on Portugalista eikä Espanjasta. Mut piti tässä vaiheessa kuitenkin puhua jostain herrakansasta. No niin, MC Pure alalla taa, jee, en oo kesäesä taika madapakaa. MC Pure, joka vaan alkaa lataa, mä työdän espanjalaisen sarjan nimeltä Rahapajaa. Kiitos!
me tehdään tuolla Joensuussa päin. Tätähän myö tehdään. Onks teillä hauskaa tänään? Aivan mahtava kuulla. Freestyle-räppiä, vahingossa rimmasta freestyle-läppiä. Tulee jatkossa lisää väliseistintä omia biisejä. Tää on yksi semmonen, tän biisin nimi on Ootte se äijä. Jos täällä on räppipäitä, boom bap, äijä, muijia, ketä tahansa, tää menee teille. Ootte se äijä, kello nuohona, voimasanat. Ootte se äijä, kuka ei moikkaas takas. Ootte se äijä, kello on suunta loiva alas. Ootte se äijä vai joutte. Ootte se äijä, kello on tullut ja voimavarat. Ootte se äijä, kuka on noista paras. Ootte se äijä, kuka poistuu voittajana. Ootte se äijä. Mä oon huutelemassa, mutta ei juttelemassa munkaan. Kyselee kaikkea, mutta ettekä ikinä kuuntele vastausta. Alat kyllästymään, sulla kylmä. Tyyjä sun pää on penaali tylsä kynä. Ainet jolla tapaa erikoiset ratkaisut. Haluu vaihtaa jakoja jo ennen kuin se peli on ne saukanut. Sun kaveri tietää se varsin hyvin. Sun tasa on ajassa sama kuin vartii yli. Tule piilesi ja heti meinaa sammua. Tarjo illan baarissa mut peripelä taamulla. Kaamon piidä huili taukoe kuivilla on. Niin paljon muijia on sulla muistipanot. Jotta muistipanot. Varma tyyli saada lyyli kiinnostus laskemaan. Tunnusta rakkauteen saava silloin kun vanettu. Ei mitään näin. Ja tuosta koko mielikuvitusta. Mä kaikki ajatuksista koko mielikuvitusta. Ootte sä ja kello nuhona voimasanat. Ootte sä ja kuka ei moikkaa takas. Ootte sä ja kello on suunta loiva alas. Ootte se äijä vai ootte sä. Ootte sä ja kello on tullut ja voimavarat. Ootte sä ja kuka on noista paras. Ootte sä ja kuka poistuu voittajana. Ootte se äijä vai oot sä true MVP. Pyytät se mitä ei muu teki. Siin jos kaveri on mokaa niin omaks virheeks sen myönnä. Sulla on se tyyli maali. Se syö. Teki huuta jaa tuodosta jengi. Kaikki aattas parhaamat luonnollisesti. Mut sit kun sä oot vuorossa netstyy. Valitset pasi te kaikkee huonommat ensin. Fair play. Ystävät ymmärtä kertoo sulle asioita. Kun ootti rehellinen et sä kusetat vaan koiraa. Silloin kun on jonkun joulun luona ryppämässä. Pitää huolta ystävästä. Osta ruokaa pyytämättä. Ei jätä femma taikka kive roikuu. Kun bilet loppu ei se hirve sotku vasta siivottua. Itse poistuu. Naamalle kiinnitään hymy joka ei ikinä hyydy. Tollaset peli se pisippä pysy siksi mä kysyn. Ootte sä ja kello nuhona voimasanat. Ootte sä ja kuka ei moikkaa takas. Ootte sä ja kello on suunta loiva alas. Ootte se. Toimi, ei toimi. Joten pitäis asentaa uusi apupyörä, sit se toimis. Jos haluu fillarin piltemas, se on todennäköisesti insera. Semmonen löytyy herralta. Siinä on helkama. Mun pyörä on ihan kiva, mut se on niin jäykkä, joutu käytän rikkaa jalkalihaksia. Merkki silloin titania, se ei oo ihan vitsi. Se on titania, uppo niinku titanikki. Kun välimatkat on pitkät, joten loppua ei näy kyllä missään. Jos lähtee vieremältä pyöräilee Kajaaniin, niin se muuttuu pitkäksi matkaksi. Noni, tietää myös Tampereen semafori. Mä en tiennyt, että teitä lähellä on Kallanjoki. Tai lähellä. Mut me lasketaan lähellä, jos alle 200 kilsaa, niin vois nyt jo kävellä. Lähellä. Joo, huomas, että se ei ole lähellä, kun heilutin tälleen kädellä. Ei sitä voi lähettää, eikä sitä saa mitenkään.
Kuuluuko? Otithan ohjaamapaperin mukaan, otithan. Hyvä, no niin, hei. Hyvä, hei.
Luka. Nyt loppui. Missä olette? Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Ok, ok. Hyvä. No niin, hei.
hautumaan vieressä. Ei kuulosta siitä. Joo, käy mä siinä klipissä. Voitko sä käydä joskus siinä? En muista. Olisiko se ollakin pikkusen uutta? Vähän niinku uutta kyllä. Sitten mä saan ennen. Voi mennä. Joo, kun mä haluan saa ennen. Käy vaan ainakin siinä kääntyisenä. Eli mäkikäynnistykselle naksista. Ja nyt se lähtee sitten, kun me lähdetään liikkeelle, niin ei tarvitse edes käynnistää. Onko siinä aukioloaikoja? Ei oo. Joo, se on ehkä, että soittamalla avataan tai niin etukäteen. Saat lukea. Joo. Onka. On tyylikäs kyllä. No, tämä oli täysin onnen kantama. Joo, kiitos paljon. Todella. Arvostan suuresti. Joo, ei mitään. Siinä hyvä, just siinä.
Sitten voi lähettää teille. Tässä voi ihan ottaa hattu päästä. Niin kuin on näin. Hyvä. Sitten tulee niinku napaa ja sitten ylös. Hyvä, kiitti. Mä olen tästä sun. Nyt mennään. Onko se WhatsApp tai mikä sun tai maili? Fokusappiin voi laittaa. Joo. Sitten joskus. Joo, kyllä. Se ei nyt kuka, kun ei ole. No niin, se säästää, mutta ihan hyvästi.